Siunatut ihmiset, tosi tosi voimallista aikaa seurakunnan elämässä nyt. Ja missio Norsulurannikolle on juuri päättynyt. Ja suuri herätys on meneillään siinä maassa nyt samaan aikaan. 4 viikon aikana olemme missiolla Brasiliaan. Ne raportit, mitä meillä on täällä, näyttää, että 4 viikon sisään suuri herätys, Grand Mega, historiallinen herätys tulee tapahtumaan Brasiliassa. Lähetämme etukäteistiimin sinne valmistelemaan kaiken sinne Brasiliassa uudestaan. Tämä on tosi tosi kiireistä aikaa tässä hetkessä, tosi valtavaa aikaa, tosi shokeravaa historiallista aikaa tässä hetkessä. Voitte nähdä erittäin selvästi, että Herran kiireessä on profetaalinen kiihtyminen, on kiire, jonka voitte tuntea sillä tavalla, miten tämä etenee, miten Herra puhuu hänen palvelijoilleen, joten nyt. Tämä on hyvin totista vakavaa aikaa, tosi tosi totista aikaa seurakunnan elämässä. Tämä on laatu hetki, kun seurakunta voi muuttua, ottaa hyödyt irti tästä hetkestä ja muuttua. Ja heillä voi olla herätys ja uudistuminen, ennallistuminen, joten uudestaan Norsulurannikon jälkeen näyttää, että nyt seuraava missio on Brasilia. Brasilia, se informaatio, joka saavuttaa meidät ehkä 4 viikon sisään. Me tulemme matkustamaan Brasiliaan, lähetämme etukäteistiimin sinne valmistelemaan kaiken. Miten valtavaa aikaa Messias on tulossa. Kaikkien kansakuntien täytyy työskennellä nyt erittäin paljon. Herra nuhtelee kansakuntia, koska he eivät ole tästä vakavasti, että aika on ohi. Messias on puhunut kanssani. Herra kaikkivaltias Jumala on puhunut kanssani. Aika on ohi. Kiitos. Siunatut ihmiset uudestaan, kuten sanoin. Näyttää aivan kuin missio Brasiliaan. On tulossa 4 viikon sisään tosi, tosi suuri herätyskokous Brasiliassa, joka alkaa pastorikonferenssilla, pastorien konferenssilla Brasiliassa. Sen jälkeen tulee olemaan valtava, massiivinen parantumiskokous Brasiliassa. Tosi, tosi suurta aikaa. 4 viikon sisään voitte kertoa, että on palvelutyö, joka on kiireessä, on profetaalinen kiihtyminen juuri nyt. Herra on mukana tämmöisessä tosi totisessa profetaalisessa ajan kiihtymisessä. Tämä kertoo hyvin, hyvin selvästi teille. Se ohjeistaa teidän sieluanne, kuinka valmistaudutte, olette vanhurskaat ja pyhät jatkuvasti, koska muistakaa, 5. päivä helmikuuta kaikkivaltias Jumala puhui kanssani yläpuolella täällä liittyen Messian loisteliaaseen tulemukseen. Tämä on hyvin sensitiivistä herkkää aikaa, joten me tiedämme erittäin hyvin, että Etelä-Sudan on myös valmis. Tämä tarkoittaa, 4 viikon päästä nyt meillä tulee olemaan Brasilian herätys. Tämän jälkeen nyt, kun palaamme takaisin, niin 3 viikon päästä jälleen, nyt meillä tulee olemaan Etelä-Sudanin herätys. 4 viikon päästä, sen jälkeen, tai jonkin ajan päästä Burundia ja niin edespäin. Tämä on tosi, tosi totinen hetki, tosi vakava totinen hetki tässä ajassa. Tästä syystä kiitos juhla sille massiiviselle superloistelijalle, voimalliselle Abidjanin herätykselle. Se kiitosjuhla tapahtuu 2 viikon päästä nyt. Tulee olemaan valtavan suuri kiitosjuhla täällä päätoimistolla Nairobissa. Ajan tähden nyt. Aika on lopussa. 2 viikon päästä tulee olemaan massiivinen kiitosjuhla täällä Nairobin päätoimistolla. Ja
sen massiivisen vierailun tähden, joka tapahtui Abidjanissa, norsunluun rannikolla. Sen jälkeen, noin puolitoista viikkoa siitä, sitten olemme matkalla Brasiliaan. Ne raportit, joita vastaanotamme nyt, osoittavat, että Brasilia tulee olemaan valmis 4 viikon sisään. Tämä on se kalenteri, se on melko kiireinen tässä hetkessä. Globaalit kokoukset tulevat alkamaan huomenna, perjantaina. Globaalit kokoukset alkaen huomenna. Perjantaina ja sitten sunnuntaikokous ja myöskin keskiviikon kokous. Me tiedämme, että laitamme sen YouTubeen. Aloitamme taas globaalit kokoukset, maailmanlaajuiset kokoukset YouTubesta. Ehkä se päätyy televisioon, Citizen TV:seen, TV-kanavaan. Tai mihin tahansa. Mutta maailmanlaajuiset kokoukset alkavat, koska ymmärsimme, että ohjelma on tosi kiireinen nyt, tosi kiireinen. Jos olemme Brasiliassa 4 viikon sisään, kun tulemme takaisin, 3 viikon päästä olemme Etelä-Sudanissa, he ovat tosi valmiita. Lähetin jo etukäteistiimin Etelä-Sudaniin. Kansakunta on valmis. Ehkä ei ole riittävästi aikaa, joten katsomme. Jos voimme tuoda takaisin globaalit kokoukset ja jatkaa keskustelua Kenian kanssa ja maailmanlaajuisesti liittyen Messian tulemukseen valmistautumiseen, kun Herra puhuu. Tämä on tosi kiireistä aikaa, tiukkaa aikaa. Parin viikon päästä tulee olemaan suuri kiitosjuhla. Vanhempi arkkipiispa tulee livenä radion tänään ja julistaa sen tarkan päivän, kun kiitosjuhla tapahtuu, koittaa. Se superloistelias, massiivinen suuri herätys. Historiallinen vierailu, joka tapahtui Abidjanissa, norsunluurannikolla, ja sitten sen jälkeen nyt meillä tulee olemaan suuri kokous Brasiliassa. Se tulee tapahtumaan, koittamaan Brasiliassa tosi suuri herätys. Lähetämme etukäteistiimin viikko aikaisemmin, ehkä 5-6 päivän päästä mobilisoimaan ja katsomaan, jos he ovat valmiit. Jotta voimme pitää pastorikonferenssin ja myöskin tosi massiivisen parantumiskokouksen. On sitten 2 tai 1 päivää parantumiskokousta. Se tulee olemaan tosi voimallista Brasilialle. Voimme aloittaa sen prosessin, herätysprosessin Brasiliassa, joten emme jätä Brasiliaa pois. Brasilia on hyvin tärkeä maa, valtavan suuri maa. Populaatio on 250 miljoonaa nyt. Se tuomme Brasilian mukaan, kun jatkamme muihin kansakuntiin. Herran missiot ovat päällä. Ehkä viikon, 1,5 viikon päästä me tulee olemaan mega kiitosjuhla täällä siitä Herran vierailusta. Se massiivinen superloistelias vierailu, Herran vierailu Abidjanissa. Sen tähden se tulee olemaan tosi suurta, tosi suuri kiitosjuhla. Tämän jälkeen 2 viikon päästä lähdemme Brasiliaan, jos etukäteistiimi löytävät, että he ovat valmiita. Siellä on yli 15 000 pastoria, tosi suuri parantumiskokous myöskin tulossa siellä. Tämän jälkeen 3 viikon päästä Etelä-Sudan, Burundi, Tansania, sitten Intia. Aloitamme meidän globaalit kokouksemme tänään. Parin viikon päästä meillä tulee olemaan Citizen televisiossa tai missä tahansa kanavalla, mitä meidän tiimimme ovatkaan neuvotelleet. Tämä on nyt historiallista aikaa. Kiitos, Messias on tulossa.